Tervetuloa U-studioon. Tämä on Sihvosen pelikirjakoulu ja jälleen kerran on tapetilla kiekkokontrolliasiaa. Ja teemana on hyökkääjän palauttaminen ja tekisi mieli vielä alleviivata, että laitahyökkääjän palauttaminen. Tämä on tematiikka, joka on vielä hyvin vasta, sanoisinko, oraalla suomalaisessa jääkiekkoilussa ja maailmanjääkiekkoilussa sitä näkee hyvin vähän. Koitan lyhyesti selittää, että mistä siinä on kysymys. Eläydytään tilanteeseen, jossa laitahyökkääjä saa laitaan itselleen kiekon. Ja hän huomaa, että siinä ei ole sentteri vierellä etenemässä, eikä näy ehkä toistakaan laitahyökkääjä siellä, että ei ole niin sanottu rintamahyökkäys, niin mikään valtakunnan järki ei selitä sitä, että tämä laituri lähtisi yksin hyökkäämään siellä 2-3 edessä olevaa vastustajan puolustavaa pelaajaa vastaan. Koska ainut vaihtoehto siinä on, että sen kiekon joko menettää tai se tulee roiskastua päätyyn. Ja ne joukkueet ja ne valmentajat, jotka ajattelevat, että peliväline on vallanväline, niin täytyisi keksiä uusia toimenpiteitä siihen. Ja yksi konsti on tällainen palauttaminen. Viime MM-kisoissa aivan legendaarisen palautuksen tulee mieleen teki muun muassa Janne Pesonen, koska minkä takia antaa sitä kiekkoa sinne taitavalle viholliselle, vaan sitähän kannattaa pitää mieluummin itse. Ja tämä on vähän semmoinen hahmopsykologinen asia, että pelaajat täytyy opettaa treeneissä lähtemään erilaisia lähtöjä. Että he ikään kuin eivät tiedä, että montako puolustavaa pelaajaa siellä on ja lähdetään ja huomataan, jahas, että siellä on liikaa kuormaa vastassa. Muut pelaajat ohjeistaa ja huutaa vaikka, että palauta. On tästä hyvä esimerkki, missä TPS-pelaaja palauttaa, mikä ei ole sinänsä yllätys, koska Pekka Viran jääkiekkoon kuuluu tämä, että peliväline on vallanväline ja kiekkoa kontrolloidaan. Ja sitten on toinen negatiivinen esimerkki, missä IFK ja pelikanssin pelaajat aina yrittävät vuorotellen vähän tunkea kiekkoa eteenpäin. Se on niin kuin flipperissä ja arpapeliä sitten, että kumpi vetää sen pidemmän tikun. Mutta kysellään lennonjohdolla, joko sieltä näyte on valmis ja mennään sinne. Katsotaan ensin vauhdikkaasti läpi tämä tilanne, missä näin TPS-laituri pistää, heittää uukkarin ja palauttaa kiekon ja lopulta sitten Vahalahti, vaikka nyt hyökkääkin tässä itse sitten hieman alivoimaisena, mutta pääsee haastamaan 1-1 ampuu ja tulee maali. Ja mennään tämä hitaasti läpi ja sitten pysäytetään tähän. Tässä oli loistavasti pää pystyssä TPS-pelaajalle ja jokainen, joka vähän ymmärtää jotain pallopeleistä, niin mitä siitä olisi seurannut, että se olisi lähtenyt tuonne Via Dolorosa kärsimysten tielle, olisi tullut sivupainetta, sitten siellä olisi ollut pakki täällä vastassa, niin on paljon järkevämpi heittää tuossa uukkari ympäri ja ikään kuin lähteä palauttamaan kiekko alaspäin. Jatketaan hiukan tätä. Tässä tulee se palautus, antaa mennä vielä vähän eteenpäin. Nyt pysäytetään tähän. Seuraus näissä palautuksissa on, että täällä 2 jokereiden herraa juoksee ihmeissään siellä vähän niin kuin edes takaisin, että ensin ovat takakarvaamassa, tulee palautus, jokereiden pelaajat lähtee uudestaan tonne päälle, tulee syöttö ja näin on saatu 2 siellä niin kuin 2 kärkikarvaa jo pihalle jokereilta. Sitten samalla kun täällä tulee tätä palautustoimintaa, niin täältä ryntää 1 pakki jo vastaan, tai taitaa olla hyökkääjä, joka kanssa on hämmentynyt siitä, että kun se hyökkäys keskeytyi, palautettiin, ja sitten tullaankin terävällä syötöllä tänne, niin saadaan ihan säällinen hyökkäys. Se on 1-1, että Vahalahti voi ampua siinä sitten jaloista. Antaa mennä eteenpäin. Vahalahti on maalintekoetäisyydellä, ampuu hienosti ja seuraa oman reboundin. Pistää kiekon verkkoon näin. Eli ihan yksinkertaista matematiikkaa. Jos se ensimmäinen TPS-hyökkäjä olisi vain jatkanut sitä turhaa reissuaan yksinäisenä sutena sinne ylöspäin, hän olisi joko menettänyt tai joutunut luopumaan ja heittämään kiekon vastustajalle. No sitähän me ei meidän pelissä, modernissa suomalaisen jääkiekon kuvassa enää haluta, että me ehdoin tahdoin luovutaan pelivälineestä. Pidetään peliväline, se on vallanväline. Sitten lähdetään toiseen näytteeseen, mikä on vähän surullisempi. Mennään vauhdikkaasti ensin. IFK tunkee eteenpäin, pelikans tunkee eteenpäin, taas IFK tunkee eteenpäin, pelikans lähtee ylöspäin ja sitten vaiheikkaiden jälkeen tästä sitten syntyy maali tuonne. Nyt kun lähdetään tutkimaan tätä, että missä kohtaa siellä voisi palauttaa, niin ainakin 3 kertaa löytyy tilanne, että voisi palauttaa. Ja
tekisi mieli kutsua ihan Petri Matikainen tänne tähän mun mainekkaaseen studion keskustelemaan tästä, että onko se ohje pelaajille, että menkää aina sinne ylöspäin. Etenkin jos ollaan vähän niin kuin tappioasemassa, tässähän saattaa olla tappioasemassa, niin miksi silloinkaan ei hyökätä huolella, mieluummin harvempi hyvä hyökkäys kuin koko ajan tätä tämmöistä puskemista. No niin, tutkitaanpas nyt, katsotaan näin nyt ensinnäkin, että mennään hidastamalla. Pysäytetään tähän. Nyt nähdään niin kuin tuhannen varmasti, että täällä on 3 IFK-pelaajaa, ja sitten tuossa on se kiekollinen pelaaja, ja sitten täällä on 2 IFK-pelaajaa. Vähintään 3 tai 4 TPS-pelaajaa vastaan. Niin tämä pelaaja, kun siellä on pelin alla oma pakki, niin kiekkohan pitäisi ehdottomasti toimittaa sinne. Sen sijaan, että sitä lähtee tunkemaan eteenpäin, annetaan mennä laidan kautta, semmoinen flipperikiekko pysäytetään tähän. Totta kai se kääntyy tänne, enkä mä tunnista tästä mitään rintamahyökkäystä, että tuolla olisi laitahyökkäjä, tässä sentteri ja täältä tulisi sitten laidasta laitahyökkäjä. Mikä järki siinä on pallotella sitä kiekkoa tuonne eteenpäin, kun sieltä olisi pakki voinut huutaa, että palauta ja pelattu se sinne alaspäin. No niin, annetaan mennä eteenpäin. Pysäytetään tähän. Taas on aikeita sellaisia, että sen sijaan, että tässä on vähän sellainen palautuksen tapainen, mutta edelleen on taas pyrkimys mennä, että IFK-hyökkäjä antaa tuon pienen ylöspäin tolleen, että yritä sä vuorostas tunkea tuonne ylöspäin. Mikäs järki sinne on tunkea, kun täällä on näin paljon kuormaa vastassa ja omat on ryhmittynyt, miten sattuu. No niin, eteenpäin. Antaa mennä vielä eteenpäin. Vielä voidaan mennä. Ja pysäytetään tähän. Tässä oli taas semmoiset meiningit, että nämä kaverit tästä, niillä oli aikeessa, että lähdetään tänne suuntaan, pohjoiseen. Sen sijaan, että ei ollut pienimpiä elekielen merkkejä siitä, että jos olisi saatu kiekko, niin se olisi voinut pudottaa tonne ja pakki sitten liikkua sinne välille vesille. Vaan koko ajan on pyrkimys mennä ylöspäin vuorotellen, heitellään kolikkoa ikään kuin, että kummalle se nyt se arpa sattuu. Onko jääkiekko niin tyhmä peli, että siinä vaan niin heitellään vuorotellen sulle, mulle ja sitten arvotaan, että kummalla on taitavammat tai onnekkaammat pelaajat, niin ne voittaa. Mennään eteenpäin, katsotaanko sitten reppu heiluu. Mä ymmärrän sen, että jääkiekossa pitää enimmäkseen pelata, pyrkiä pelaamaan nopeasti ylöspäin. Mutta joku tolkku ja sääntö valmentajien pitää pelaajille opettaa, että milloin mennään ylöspäin. Ei yhdellä kannata hyökätä 2 vastaan, ei 2-3 vastaan, ei 3-4 vastaan. Vaan silloin takaisin ryhmitytään ja lähdetään organisoitunutta puolustusta vastaan. Eikä niin, mitä näkee aivan liikaa, että tämä pallopeli äpärälapsi, jääkiekko, sisältää ihan, NHL on ihan mahdoton tässä suhteessa. Koko ajan mennään vaan vailla järjen häivää. Otetaan me Suomessa järki käteen laajasti, liigavalmentajat, mestisvalmentajat, juniorivalmentajat. Opetetaan pelaajille peliä, opetetaan se hahmopsykologinen havainnoiminen, että jahas, ei kannata mennä, palautan, jahas, kannattaa mennä, mennään yhdessä. Tällaista palauttamisen tematiikkaa tällä kertaa.